Hyvä puoluekokousväki, verkkouutisten haastattelussa nyt puheenjohtaja ehdokas Paula Risikko. Tervetuloa Lahteen. Minkälainen matkasi Lahteen oli? No kiitos, se oli oikein. Tietysti olin koko ajan puhelimessa ja annoin haastatteluja, mutta muuten oli oikein leppoisa. Huomenna on ratkaisun päivä. Miksi uskot voittavasi tämän kisan? No tietenkin töitä pitää tehdä koko ajan, mutta mä toivon, että ihmiset kannustaa ja kannattaa nimenomaan sitä osaamista, mikä minulla on. Myöskin sitä, että mulla on koko Suomen tuntemus, mulla on monipuolinen työkokemus politiikan ulkopuolelta ja mä oon hyvin innostava ja kannustava. Miten arvioisit omaa kampanjaasi? No mielestäni se on mennyt ihan suunnitelmien mukaan, että kun pitänyt kuitenkin huomioida se, että tämä ministerin työ, mitä on tehnyt tässä päätyönä, niin sekin, se on pitänyt ensisijaisesti hoitaa ja sen ohella tämä kampanja, niin siihen nähden, mitä aikaa on ollut, niin se on kyllä mennyt ihan niin kuin on suunniteltukin. Onko vielä jotain ajatuksia, mitä täällä voisi tehdä, jotta ääniä saataisiin lisää? No kyllä tietysti se, että mä oon täällä käytettävissä ihan, että ihmiset voi kysellä mun mielipiteitä, että jos joku on jäänyt esimerkiksi lehdenpalstoita mietityttämään, että mitä se nyt oikein meinaa tuolla, niin nyt multa kannattaa tulla kysymään. Ja on paljon ihmisiä, joita en ole vielä nähnytkään ja olen täällä kyllä ihan koko illan. Minkälaisena sinä visioisit kokoomuksen tulevaisuuden? No kyllä mä visioisin sen nimenomaan hyvin, hyvin vahvana puolueena. Se, että meillä on näin upeat kokoomuslaiset ja tuntuu siltä, että me niin kuin halutaan, me jokainen tehdään työtä sen eteen, että tehdään hyviä tekoja siellä kuntapolitiikassa, että me tehdään valtakunnan. Meillä on hyvä into päällä, hinku päällä ja voi sanoa, että tehdään oikeita tekoja. Ja tietenkin pitää jatkaa tätä meininkiä ja yhtään kiviä ei kannata jättää kääntämättä. Työtä pitää jatkaa, sitä kovaa työtä, mitä kokoomuksessa on totuttu tekemään arvopohjaisesti. Ja myöskin se, että meidän pitää katsoa tulevaisuuteen. Pitää ennakoida tulevaisuutta, tehdä tulevaisuuden tekoja ihmisten arjen parantamiseksi ja että Suomi pysyy maailmankartalla. Jos sinut valitaan puheenjohtajaksi ja pääministeriksi, millä tavalla ensi viikko lähtee käyntiin? No kyllä siellä kuulemma ihan sellainen minuuttiaikataulu on, että on meille jo vähän niitä esitelty ja aika huikea aikataulu, mutta töitä on tottunut tekemään. Ihan kohtapuoliin saamme kuulla väistyvän puheenjohtajan Jyrki Kataisen puheen. Mitä sinulle on jäänyt mieleen Jyrki Kataisen puheenjohtajakaudesta? No hän on hyvin erinomaisen hyvä ja kannustava johtaja. Hän on ollut sellainen puheenjohtaja, josta mä oon todella nauttinut ja jota arvostan suunnattomasti. Ja häneltä on myöskin voinut ammentaa voimaa omaan työhönsä. Mä kiitän Jyrkiä siitä, mitä hän on mulle antanut mahdollisuuksia ja että jossa on voinut omaa osaamistani näyttää. Minkälainen kokoomukset tulee, jos jompikun tai joku toisista ehdokkaista valitaan puheenjohtajaksi? No se varmasti sitten jää nähtäväksi. En ota siihen nyt tässä vaiheessa kantaa. Minkälainen tämä ilta tulee olemaan osaltasi? Miten tämä jatkuu? No tässä on näitä piirien tapaamisia, eli että mä käyn piirien kokouksissa, ryhmäkokouksissa ja sen jälkeen sitten on oma tilaisuus, johon kaikki on tervetulleita. Ja sen jälkeen tietysti sitten jossain vaiheessa pitää vähän nukkuakin. Kiitoksia oikein paljon Paula Risikko ja onnea matkaan. Kiitos paljon. Kiitos.